Thank you.
ei sun puhdasta vettä. Keitti tuo kone ja syyläri vähän väissä. Onko jollain? Otetaan sitä puhdasta vettä ensin. Ei sun vesikäntö. Joo, hyvä. Että vesireppu varasta riittänyt tuohon syyläriin. Tuossakin pääsit aika hyvin, jos et halua rypöä, niin vedät ihan siitä tuolta. Joo. Mutta kyllä tuossa menee ihan siellä. Ei, ne ei tuossa pahempiinkin nähnyt. Eri onko selvinnyt niistä. Vesi loppuu vaan tästä varannoista. No. Sitä aika paljon menee. Puolitoista litraa koko tilavuus. Olen tehnyt flekti monessa uudemmassa suhteessa. Saanko pullon jättää tänne? Tai... Joo. Elikkä vesi rupeaa sitten kytki häviä. Mä en ole kone lämpeni, niin kytki hävisi. Piti järjestellä sen takia. Ja... Kone lähti ja sitten kytki toimintaan. Okei, mulla on 35 aasteaika seuraava. Onko siinä vielä lämpöä ennen aasteita? Haastee heti seuraavana. Tää on puolesta.